No hieno. Mun faija oikeasti, hän on yrittänyt pitkään aivotella suomen kieltä, ei onnistu. Hän kärsii erittäin vakavasta oppimishäiriöstä, ei pysty ikinä oppimaan suomen kieltä. Mutta se, mikä hän pystyy oppimaan, on erilaisia lauseita, mitä hän käyttää sitten erilaisissa konteksteissa. Ja mikä on pahinta tässä, on se, että mun isä saattaa kuulla jonkun sanan, unohtaa täysin, mikä se sana oli, ja sitten käyttää jonkun toisen sanan, jolla on eri merkitys, mutta se kuulostaa samanlaiselta. Ja mä kerron teille tästä hyvän esimerkin. Mä oltin mun isän kanssa noin puoli vuotta sitten katsomassa semmoista dokumenttia reppureissaista. Kaverit, jotka pakkaa reput täyteen kamaa, lähtee reissaamaan ympäri maailmaa. Mun isä sanoi, että mä haluaisin kokeilla. Mä sanoin, että erittäin hyvä isä, sä jäät kohta eläkkeelle, te voitte kokeilla äidin kanssa. Ja mun isä sanoi, että erittäin hienoa. Meni siitä joku pari kolme viikkoa eteenpäin, mun faija soittaa mulle, tule Ali käymään kotona. Mä sanoin, mikä siellä on, tule nyt käymään. Mä sanoin, mikä siellä on, tule nyt perseen käymään. Mä sanoin, mikä siellä on, täällä on Ali peppuraiskaija. Mä sanoin, mitä siellä oli sä, peppuraiskaija, tule nopeasti ennen kuin he lähtevät. Mä sanoin, varmalla tule, soita poliisit, ei tarvitse, ne ovat hyviä ihmisiä, Ali. Mä sanoin, millä tavalla peppuraiskaat on ikinä ollut hyviä ihmisiä, isä. Tule nyt nopeasti, sun äitikin on tulossa ja me ollaan menossa. Mutta mitä ihmettä mun äiti siellä tekee? Me ollaan menossa Tallinksiljaan peppuraiskaamaan, Ali, tule nopeasti. Ei juman kautta, mitä? Mä soitin mun äidille, että mitä ihmettä tapahtuu. Sä sanoit, että en mä tiedä sun faijas puhuu jostain raiskaamisesta. Mä oon nyt menossa sinne. Mä soitan sulle kohta. Sitten kävi ilmi, että siellä oli reppureissaaja. Mutta se mikä on pahinta tässä oikeasti tässä on se, että välillä mun isä saattaa käyttää jonkun tietyn sanan. Ja aina kun häntä jännittää tosi paljon ja hän huomaa, että hän on tehnyt semmoisen virheen, niin hän tekee tällaisen eleen. Hän laittaa keskisormen näin ja tekee tällä tavalla. Ja hän tuijottaa vielä sua suoraan silmiin. Ja se on tosi pelottavaa, erityisesti tilanteessa, missä sun ei pitäisi tehdä sitä, koska tietenkin keskisormella ei ole minkäänlaista kulttuurista merkitystä meidän niin kuin Iranissa. Sillä ei mitään, siis tää on ihan pelkkä sormi. Ja tästä on niin kuin muutama esimerkki, mä kerron teille ihan muutaman lyhyen. Tästä on, niin kuin, mun faija oli pitkään halunnut päästä tietenkin tähän niin kuin sosiaaliseen mediaan mukaan. Eli tähän Facebookiin ja Twitteriin ja niin poispäin. Ja mä sanoin isälle, että ei mitään hätää, että hoidetaan sulle semmoinen älypuhelin, sillä sä pääset ainakin alkuun. Mun faija sanoi erittäin hyvä, että nyt minä voin kohta mennä naamakirja sitten. Sanoit, se on hyvä, kohta sä pääset. Mentiin lauantai-iltapäivänä Sonaran asiakaspalvelupisteelle, tupa täynnä ihmisiä, ja mun faija menee suoraan semmoisen kauniin naismyyjän luokse ja sanoi sille, että yksi iPhone, kiitos. Hän saa sen iPhonein käteensä, katsoo sitä naista, katsoo sitä puhelinta, katsoo sitä naista ja sit hän vaan tokaisee, hyvä! Nyt mä voin tulla mun poikani naamalle. Ja sit kun hän itse huomasi, että nyt ei tullut se oikea termi, hän meni täysin paniikkiin ja sit se sanoi, että haluatko, että mä tuun sinun naama myös? Mä olin silleen, että ei! Viekää mut pois täältä! Pauheeta!